Kiitos. Hei, tervetuloa. Mulla on MyD menossa justiin. Tuu seuraamaan Kalevan päivää. Okei. Okay. Mun pitäis testaa tää uusi silmäympärysvoide nyt, niin tsekataan miten tää toimii. Tämä on Kalervon päivä. Päivä johda mihinkä, vastuansaan minkä itse virittää. Olipa kerran, oliko sittenkään, jos aika parantais, niin kaikki hoituis itsestään. Nää on vaan sanoja, joista tulee biisejä, elämän outo pöytä täynnä kriisejä. Venone toi puhelin sois. Tai postilioni, huoman kirjeeni takas tois. Siellä miss on tyylikästä näyttäytyy. Disko pauhaa eikä tarvi käyttäytyy. Jotain suurempaa sala odotetaan. Valehdellaan, meistä voi tulla mitä vaan. Jotain suurempaa sala odotetaan. Päivä niin kuin muu, ei häiritse katse, ei kuiski suu. Muutan maailmaa yksiöstä toiseen, löydän kaikki diagnooseihin sopivat oireet. Soi samat levyt pyöri, vanhat pätkät vaihtuu, kuppiloiden nimet, niissä istuu samat jätkät. Miesten oppilaita, rikkinäisten kotien turvapaikan hakijoita. Siellä missä on tyylikästä näyttäytyy. Disko pauha eikä tarvi käyttäytyy. Jotain suurempaa sala odotetaan. Valehdellaan, meistä voi tulla mitä vaan. Jotain suurempaa sala odotetaan. Siellä missä on tyylikästä näyttäytyy. Disko pauha eikä tarvi käyttäytyy. Jotain suurempaa sala odotetaan. Valehdellaan, meistä voi tulla mitä vaan. Jotain suurempaa sala odotetaan.